Leena Meri, olet perussuomalaisten Uudenmaan ehdokkaana seuraavaan eduskuntaan. Miten koet toimivan poliittisen demokratian? No tällä hetkellä aika huonosti, että lainsäädäntö ja poliittinen päätöksenteko ei vastaa kansan oikeustajua. Että jos ajatellaan esimerkiksi näitä, mikä nyt on ollut paljon tapetilla, nämä rikosoikeudelliset asiat, niin kansa vaatii kovempia rangaistuksia ja niitä ei tällä hetkellä tule. Olet Hyvinkäällä vaikuttava poliitikko, asut Hyvinkäällä. Mitä ja millä lailla koet Hyvinkään tulevaisuuden? No kyllä Hyvinkään tulevaisuus aika hyvältä siinä mielessä näyttää, että meillähän on koko ajan asukasluku lisääntymässä. Nyt tietysti täytyisi vähän saada sinne järkeä. Tällä hetkellä siellä on sellaisia hankkeita vireillä, jotka ei aja sitä kansalaisten perusturvaa. Että verovaroja käytetään mielestäni siellä jossain määrin väärin ja perussuomalaiset on siellä kovasti yrittänyt saada muutosta tähänkin asiaan, että kuunneltaisiin kuntalaisia enemmän, mitä he tarvitsevat. Että esimerkiksi meillä on tämmöisiä tauluhankintoja ollut nyt vireillä meidän sairaalahankkeeseen ja ei kuntalaiset minulta kadulla ja toreilla tauluja vaadi, vaan sitä, että heidän rahat riittäisi ihan perustoimeentuloon ja elämiseen. Että täälläkin kun mä oon ollut tänään, niin kyllä se puhuttaa kova verotus, eläkeläisten indeksileikkaukset, rahat ei riitä elämiseen, menee vuokraan, vakuutuksiin, sähköihin ja sitten ihmettelet, että millä ostat ruokaa. Olet koulutukseltasi lakimies ja olet lakien kanssa paljon tekemisissä. Suomi on kuuluisa korkeasta koulutuksestaan. Miten tässä lakipuolella, niin koulutetaanko liikaa eikä perehdytetä kunnolla? No sanotaan, että kyllähän tämä on mennyt vähän kautta linjan semmoiseksi, että joka asia vaaditaan mun mielestä joskus jopa liikaa koulutusta. Et en tarkoita sitä, että vastuullisissa tehtävissä ei pitäisi olla asiantuntevia ihmisiä, mutta että tuntuu, että ei pääse edes iltaisin siivoamaan ilman, että on 10 eri korttia. Itse olin nuorena kouluun ohessa paljon töissä, aina sai töitä ja nuoret valittaa, että kun ei saa työkokemusta, ei saa töitä, kun puuttuu se ja se ajokortti. Koulutus on tärkeää, mutta ei pidä mennä senkään kanssa liiallisuuksi. Kyllä ihmisen pitää saada antaa tehdä työtä, koska työtä tekemällä oppii, ei koulun penkillä opi pelkästään siellä. No sitten vielä viimeiseksi ollaan Uudellamaalla lanseerattu tämmöinen 3 kovaa teetä. Mitkä ne ovat? Työtä, toivoa ja turvallisuutta. Kiitos Leena. Kiitos.